kerro vähän yleisemmin chatboteista. Ja tosi mukavaa, että tämä edellinen puhuja puhui myöskin näistä valoista, koska mä aion puhua niistä ja mulla on kokemusta sitten. Meillä on kotona näitä valoja käytössä ja ohjataan niitä chatbotilla, niin mä kerron sitten siitä. Mutta tosiaan mulla on itsellä käyttäjäkokemustausta, eli mä oon ollut tällä ihmiskeskeisen teknologian laitoksella, eli vähän tähän niin kuin designiin liittyen ja myöskin tuohon, että applikaatiot ja laitteet ärsyttää, niin pyritään tuolla käyttäjäkokemuksessa ja käytettävyyden jutuissa suunnittelemaan ja olemaan sen suunnitteluprosessissa mukana niin, että otetaan ihmiset mukaan alusta asti ja pyritään saamaan sen lopputulos, että kenenkään ei tarvitse ärsyyntyä tai olla vihanen laitteelle tai käyttöliittymälle. Mutta tosiaan, mikä on chatbot? Kuinka moni tietää, mikä on chatbot? Kuinka moni on kokeillut jotain chatbottia? Okei, hyvä. Eli tässä on Wikipedian määritelmä. Eli chatbot on sen tietokoneohjelma, joka käy keskustelua tekstin tai äänen välityksellä käyttäjän kanssa. Ja se on vähän niin kuin semmoinen rajapinta sille ihmispuheelle ja tietokoneen puheelle. Ja kaikillahan on varmaan käytössä joku WhatsApp tai Facebook Messenger tai Telegram tai Slack. Ja niitä aika paljon erilaisia tällaisia chattiohjelmia, missä me jutellaan keskenämme. Mutta tosi monessa niissä ohjelmissa on myös mahdollista niin kuin tehdä tällaisia chatbot-palveluja. Ja mä annan teille muutamia ihan esimerkkejä, mitä voi itsekin sitten käydä kokeilemassa. Eli useat eri yritykset tekee kokeiluja tällä chatbot-alueella tällä hetkellä. Ja niitä on sekä hyviä että huonoja, niitä on tosi paljon erilaisia. Eli niin kuin esimerkiksi on uutischatbotteja, sitten on terveyteen liittyviä chatbotteja, asiakaspalveluchatbotit on yksi osa-alue, että pyritään niin kuin joku osa-alue siitä asiakaspalvelusta hoitamaan chatbotin välityksellä ennen kuin siirretään se varsinaiselle ihmiselle se asia. Sitten joukkoliikennechatbotteja, esimerkiksi Lontoosta löytyi tällainen Messenger-chatbot, millä pystyi kyselemään tietoa Lontoon joukkoliikenteestä. Ja sitten on kotichatbotteja, millä pystyy näitä IoT-laitteita ohjaamaan. Ja myöskin tiedän tällaisen keissin, että ohjelmistokehityksen tueksi mun mies kehittää töissä semmoista Slack-bottia, missä se botti tunnistaa, että jos vaikka tuotannossa tulee joku ongelma ja pitää hälyttää joku päivystäjä paikalle, niin sieltä tulee päivystäjille Slack-viesti. Se botti kokoo ne kaikki asiaan kuuluvat henkilöt samalle kanavalle automaattisesti. Ja sitten siellä niin kuin kenenkään ei tarvitse alkaa kokoamaan sitä porukkaa, jotka alkaa ratkaisemaan sitä tilannetta. Eli se niin kuin automatisoi sen, että tunnistetaan, että pitää reagoida ja kenen pitää reagoida. Ja tässä on myöskin muutamia, eli Apple-laitteista löytyy Siri, mikä on chatbot, ja sitten Android-laitteista saa Google-assistentin, mille voi jutella. Sitten on myös Google Allo, ja Microsoftilta löytyy Cortana. Ja tämän lisäksi sitten on tosi Facebook Messengerissä on kauppalehtiassistentti ja Voebotti, ja sitten on tämä Travelbotti, mikä oli sieltä Lontoosta. Ja sitten on ihan tällainen applikaatio kuin Replika. Mä kerron näistä vähän tarkemmin seuraavaksi. Eli viime kesänä tuli tämmöinen kauppalehtiassistentti, millä voi niin kuin tilata omaan Facebook Messengeriin kauppalehden uutisia. Ja siellä voi jossain määrin jonkun verran itse määritä, että minkä tyyppisiä uutisia haluaa. Siellä ei ollut ihan kauheasti vaihtoehtoja kategorisoida, mutta käytännössä se toimi niin, että jos sä oot vaikka omalla Facebookilla kirjautunut sun selaimeen ja sä meet tuonne kauppalehtiassistentin sivulle, niin sä voit sieltä painaa nappia, että aloita keskustelu kauppalehtiassistentin kanssa ja sitten se avaa sulle Facebook Messenger-chatin ja sieltä sitten botti alkaa juttelemaan ja kyselemään, että millaisia uutisia sä haluat ja koska ja muuta. Ja sitten toinen on tällainen myöskin Facebook Messengerissä Voebot,
Eli tämä on enemmän tämmöinen niin kuin mielenterveyteen ja semmoiseen niin kuin mielen hyvinvointiin liittyvä potti. Tätä pystyi ainakin viime kesänä kokeilemaan 2 viikkoa ilmaiseksi. Eli se kyseli sulta joka päivä jotain, että miltä susta tuntuu tänään, ja se vähän niin kuin oppii tuntemaan sua. Ja sitten sieltä tuli jotain pieniä vihjeitä ja videoita, että miten voisi niin kuin ajatella ja miettiä. Tähän liittyy joku jonkinlainen myös ihan tutkimusprojekti taustalle, että täällä oli ihan niin kuin tämmöistä niin kuin psykologian niin kuin ihmisiä mukana sun muita. Ja sitä voi kokeilla, todennäköisesti sen 2 viikkoa saa kokeilla ilmaiseksi, ja sitten varmaan aletaan kyselemään, että haluatko maksaa tästä. Ja tällainen, mitä mä en ole itse kokeillut, mutta viimeisellä viikolla, kun olin TTY:llä vielä hommissa, niin kaveri vinkkasi tällaista replika-applikaatiosta, eli tää on niin kuin tällainen mobiilisovellus, joka on vähän niin kuin sun kaveri. Se kasvaa sun kaveriksi, mitä enemmän sä juttelet sille, niin sen paremmin se ilmeisesti alkaa sut tuntemaan. Ja sitten sinne voi luoda jotain tällaisia omia muistoja sun muita. Eli tää on sit niin kuin, vaatii jo sen, että sä meet aktiivisesti kauppaan ja haluat kokeilla tätä ja haluat tällaisen ystävän, jonka kanssa jutella. Joo, ja sitten päästään näihin valojuttuihin, eli miten mä oon tutustunut chatbotteihin meillä, kun asuttiin Tampereella, niin mun mies teki tällaisen Telegram-pohjaisen Avakea chatbotin. Ja sen lähtökohta oli se, että meillä oli se, että meillä on näitä Philips Hue-valoja kotona. Ja se itse Philips Huen käyttöliittymä tai se applikaatio on vähän semmoinen, niin kuin ainakin siinä vaiheessa oli, että se kesti kauan käynnistyä ja sitten ei jaksanut, halusi heti ne valot pois, niin tämä lähti niin kuin siitä tarpeesta, että me haluttiin säätää valoja Telegramissa. Ja tosiaan niin kysyin aikanaan tässä syksyn mittaan, kun puhuin tästä asiasta aikaisemmin, että mitäs tässä kaikkea tässä Avakeassa on, kysyin, niin mun mies sanoi, että nyt kun hän katsoo sitä koodia, niin jotain taikaa siellä on, mutta hän ei oikein enää itsekään kysy mukana, että mitä siellä on tapahtunut, mutta tosiaan niin tuossa näkyy vähän sitä keskustelua, eli joko voi napeilla valita täältä, että mitä haluaa valoilla tehdä, tai sitten voi ihan kirjoittaa tähän, että lights off. Ja sen lisäksi on tosi pieniä hassuja ominaisuuksia, että sä saa kertoa vitsin ja sään. Ja tällaisia hyödyllisiä, mitä haluaa aivan joka päivä käyttää. Ja sitten siellä on tuo Wolfram Alpha laitettu nykyään taustalle, että sieltä voi kysyä sitten vähän kaikkea, mitä Googlesta löytyy, että jos niin kuin tämä itse botin oma tekoäly ei osaa siihen vastata, niin sitä kysyy Wolfram Alphalta ja se vastaa sitten sieltä, mitä löytyy. Mutta nyt kun me ollaan muutettu tonne Helsinkiin ja Avake on jäänyt vähän lomalle ja sitä päivitetään, niin meillä on nyt tää Google Home Mini ja Hue-valot ja ollaan niitä käytetty. Eli meillä on kotona 2 tommoista Google Home Mini-systeemiä ja sitten meillä on vähän muitakin laitteita kuin pelkät valot, eli meillä on telkkarin semmonen, että taisi olla Logitechin tämmönen, että tolle voi sanoa, että laita TV päälle ja sitten se laittaa kaikki vahvistimet. Ja jos vaikka Xboxia haluaa pelata, sille voi sanoa, että pelaa Xboxia, haluan pelata Xboxilla, niin se laittaa Xboxia telkkarin ja vahvistimen oikealle kanavalle päälle automaattisesti. Ja valojen kanssa sama homma, sille voi sanoa vaikka, että laita valot päälle makuuhuoneessa. Että ne on ryhmitelty ne valot silleen niin kuin huoneiden mukaan, niin sitten voi aina sen huoneen mukaan sanoa. Mutta tietysti huono puoli on se, että pitää jutella englanniksi sillä ainakin vielä. Mutta meillä se nyt ei ollut kynnyskysymys. Ja tätä Google-assistanttia tosiaan voi kokeilla itsekin kännykässä. Sekin osaa nämä samat. Voi pyytää kertomaan vitsin tai laulamaan tai vaikka lukemaan jonkun uutisen tai muuta kertomaan sään, niin tätäkin voi kokeilla sitten, jos itseä kiinnostaa, kokeilla tarkemmin. Ja miten nämä chatbotit yleensä toimii? Mä en ole itse koodari varsinaisesti, joten tämä on aika tämmöinen
rautalankaversio, mutta aika usein tai nämä toimii silleen, että siinä on toi käyttäjä ja sitten on joku laite siinä välissä, puhelin tai joku tommonen, mikä kuuntelee näitä muitakin kuin Googlen. Amazonilla on oma ja varmaankin Applella myös oma. Ja sitten siellä toisessa päässä on tää chatbotti, eli siellä on jonkinlainen tommonen tekoäly, mikä käsittelee sitä tekstiä jollakin tavalla. Se voi olla natural language-tyyppinen, tai sitten se voi olla, että se ymmärtää vaan jotain tietyllä tavalla sanottuja komentoja. Tai se voi olla tällainen neural network-tyyppinen, että se jopa oppii sitä käyttäjän, niin kun, että kerätään tietoa, mitä se käyttäjä juttelee, ja sitten se siitä pystyy oppimaan. Ja sen lisäksi siellä voi sitten olla jotain ulkoisia palveluja, niin kuin esimerkiksi nämä lamput, tai sitten joku tällainen, niin kuin esimerkiksi tässä mun aikaisemmassa esimerkissä, että se ilmoittaa näille koodareille, että joku ei toimi. Se havaitsee, että täällä ulkoisessa systeemissä on jotain vikaa ja sille pitäisi tehdä jotain. Niihin pystytään sitten linkkaamaan muitakin ulkoisia juttuja mukaan. Ja tällä ihan yleisellä tasolla, niin melkein kaikilla näillä isoimmilla firmoilla joku tällainen kehitysprojekti itselläkin menossa, missä ne kokeilee chatbotteja. Eli tässä nyt niin kuin näkyy, että täällä on nämä Sirit ja Google Now ja Amazonin Alexa ja Echo, mitkä on niitä, mitä itse käytetään. Ja sitten on iso liuta erilaisia chattiohjelmia, mitä voi hyödyntää. Ja sitten täällä alkaa olla näitä AI ja muita kehitystyökaluja, joita voi sitten käyttää niiden itse-bottien rakentamiseen. Että noita isoilta toimijoilta löytyy tällaisia työkaluja, millä pääsee kokeilemaan, niitä voi tutkia. Ja sitten ihan tälleen, niin kun tutkin asiaa, niin löytyi tämmöinen kuva, mistä näkee, että okei, siellä on aika paljon muutakin kuvaa nämä Googlet ja Applet sun muut. Eli tämä on aika sekava kuva, mutta tämä jotenkin kuvasti sitä, että miten tämä asia näyttäytyy mulle. Että siellä on monta chattipalvelua, paljon erilaisia firmoja. Sitten on erilaisia niin kuin palveluntarjoajia ja sitten on vielä paljon erilaisia työkaluja täällä reunoilla, mistä voi valita eri kentissä. Ja siinä on sitten työtä miettiä, että mikä sopii mihinkin tarkoitukseen ja itselle. Mutta ihan tälleen tiiviisti, niin chatbottien etuja. Voidaan käyttää olemassa olevia chat-palveluja. Se on kauhean vaikea saada ihmiset nykyään asentamaan uusia ohjelmia. Ja ehkä halutaankin keskittää toimintoja yhden ohjelman sisään. Niin ei tarvitse houkutella ihmisiä johonkin uuteen ohjelmaan mukaan. Ja chatbotit tekee chateista muutakin kuin pelkkiä keskustelualustoja. Eli ne tuo sinne niin kuin uudenlaisia toimintoja vähän niin kuin selaimessa. Aikanaan käytiin ehkä ennen vaan lukemassa jotain juttuja, mitä ihmiset oli kirjoitellut sinne. Mutta nyt kun menee selaimeen, niin siellä on Netflixiä ja sä voit kuunnella musiikkia. Sä voit ostaa jonkun Google-musiikkiohjelman ja kuunnella sitä selaimessa. Että tavallaan ne ohjelmat, mitkä sulla on ollut tietokoneella ennen, on siirtynyt selaimeen. Niin tavallaan sitten tässä voi tapahtua chatbottien kanssa samalla tavalla, että sinne chattiin voidaan viedä sitten niin kun muutakin toimintaa kuin vaan sitä pelkkää ihmisten välistä puhetta. Ja chatbottiin voidaan integroida muita järjestelmiä mukaan. Voidaan miettiä, että onko tämä työtehtävä sellainen, minkä joku chatbotti voisi hoitaa sen sijaan, että joku ihminen kutsuu ne 10 henkilöä sinne chattiin, vai voidaanko se tehdä automaattisesti. Ja sitten tietysti on paljon erilaisia työkaluja, mutta ne toisaalta muuttuu nopeasti. Ja se on ehkä vaikea. Voi olla vaikea hahmottaa, että mitkä sitten. Että tämä voi olla etu ja haaste toisaalta. Ja no, chatbottien haasteita. Ei ole ihan täysin selvää, että mihin kaikkeen chatbottia voi käyttää. Että tapahtuu paljon kaikenlaista ja niin ei...
niin kuin näkyi siinä kuvassa, missä oli paljon toimijoita, että kokeillaan kaikenlaista, mutta ehkä sitä pitäisi niin kuin löytää se tarve, että mihin se sopii ja ne tehtävät, mitkä on tarpeeksi niin kuin pieniä ja mitkä ratkaisee ehkä jonkun ihmisen ongelman. Ja sitten toisaalta tuo keskustelun tyyli ja sen kulku ja sen suunnittelu, niin se on myös aika haasteellista. Että toisaalta se on se teknologia taustalla, että mitä, kuinka paljon resursseja se vaatii, että saadaan se teknologia ymmärtämään sitä kieltä. Ja sitten toisaalta se, että miten ihmiset haluaa puhua sille, minkälaista kieltä ihmiset käyttää, kun ne puhuu sen chatbotin kanssa. Ja no, oikean alustan ja toteutustavan valintakin voi olla haastavaa. Ja siinä ehkä sitten se kohderyhmä ja se käyttötarkoitus ratkaisee, että minkälainen niin kun kehityspaketti siihen pitää valita. Ja sitten yksi, mikä on nousi noissa haastatteluissakin, mitä mä tein kesällä siihen meidän uutispottiin, että ihmiset miettii aika paljon sitä, että no mihin, jos mä juttelen sille, niin mihin se data menee ja kuka sitä käyttää ja niin kun, kuinka tietoturvallista se on ja kuunnellaanko mua koko ajan. Että se on tuossa Google Homeissakin se, että kaikki mitä sille sanoo, menee jonnekin talteen ja ne käyttää sitä siihen, että ne parantaa sitä palvelua, mutta sitten siinä toisaalta on se, että kuunteleeko ne sitten koko ajan. Että niin se on sitten jokaisen oma valinta, että haluaako tavallaan lähteä siihen jutteluun mukaan ja antaa sitten niitä omia sanomisiansa sinne mukaan. Mutta tosiaan, joo, mun paketti oli tässä. Niistä valoista mä ehkä unohdin jutella enemmän, kun oli puhetta siitä, että sä sanoit, että no ymmärtääkö se ja muuta, että miten se toimii. Niin oikeastaan ainoa ongelma, mikä mulla on ollut ton Google Homein kanssa ja niiden valojen kanssa, on ollut se, että kun sanat lights ja flights on aika lähellä toisiaan, niin sitten kun sanoo lights on, niin se joskus sitten alkaa sieltä ehdottelemaan, että no täällä olisi tällainen lento tonne jonnekin, ja sitten on silleen, että no nyt meni vähän pieleen, että siinä on välillä tällaisia ymmärtämisongelmia. Ja sitten meillä on myöskin autossa toi Android-autosysteemi, millä voi kanssa niinku jutella. Ja sitten me huomattiin, että mun miehen ääni on just samalla taajuudella kuin se auton taustahäly, niin se ei ikinä kuule, mitä mun mies niinku koittaa pyytää siltä se Google-auto. Ja sitten kun mun mies rupesi puhumaan sellaisella naisellisemmalla ja korkeammalla äänellä, sitten ei ollut mitään ongelmaa enää.